Hello everyone, I'm Maria Sue. I'm a Filipino living here in Eastern Finland. I invite you to make this channel your source of inspiring tales about Finnish language learning and life in the world's happiest country. Welcome to Finspirational. Ensin haluan kiittää kaikkia, jotka ovat jättäneet kommentteja. Arvostan suuresti teidän osallistumista. Kommentit antaa tietoa kanavan seuraajista ja saa niistä paljon uusia ideoita. Monet teistä työskentelee terveydenhuollossa ja olette kiinnostuneita sairaanhoitotyöstä Suomessa. Voin luvata, että kaikki on opittavissa. Toimenpiteet, uudenlaiten käyttö, rutiinit. Kun aloitat uudessa paikassa, saat perehtyä uusiin tehtäviin rauhassa ja työskentelet yhdessä tiimin kanssa. Suomen kielen taito on kuitenkin ratkaisevaa. Sitä en voi painottaa liikaa. Terveydenhuollossa tärkeintä on potilas. Mielestäni hoitotyössä on hyvä huomioida suomalaisten potilaiden ominaispiirteet. Tämä idea syntyi, kun aiemman videon kommenteissa kysyttiin, miten ulospäin suuntautunut filippiiniläinen sairaanhoitaja lähestisi varautunutta suomalaista potilasta. Otetaan esimerkiksi tilanne, kun potilas tulee osastolle tutkimusta tai toimenpidettä varten. Jos potilaan aika on 7:30, hän saattaa saapua ennen sitä, koska suomalaiset eivät halua myöhästyä. Tämä tarkoittaa, että potilas saapuu osastolle yövuoron aikaan. Tehtävien priorisointi, terve järki ja yhteistyö muiden hoitajien kanssa sujuvoittaa töitä. Kuitenkin on tilanteita, joissa suomalaiset eivät välttämättä saavu ajoissa. Ja se tapahtuu, kun he hakevat apua terveysongelmiinsa. Jos potilas saapuu päivystyksen kautta, muista, että heillä oli rohkeutta myöntää, etteivät oireet häviä itsestään. Samalla voi löytyä muita sairauksia, kuten korkea verenpainetta. We've been cleared for takeoff. Suomalaiset potilaat ovat yleensä tunnollisia ja hyvin valmistautuneita. He noudattavat tarkasti ohjeita lääkityksestä, paastoajoista ja muista valmisteluista ennen toimenpidettä. Sairaanhoitajan tehtävä on kuitenkin aina varmistaa, että valmistautuminen on tehty oikein. Allergiat ovat todellinen huolenaihe. Vältä hajusteiden käyttöä työpaikalla potilaiden ja työtovereiden vuoksi. Kysy aina ruoka-allergioista, jos potilaalle tarjotaan ruokaa, sillä suomalaisilla saattaa olla allergioita, joita et ehkä tunne. Yksityisyys on potilaille ehdoton vaatimus. Ja toisin kuin joissain muissa kulttuureissa, Suomessa on tapana pyytää läheisiä poistumaan huoneesta toimenpiteiden aikana. Toimenpiteet voi jännittää potilaita, mutta rauhallinen puhe hoitajalta voi lievittää hermostuneen potilaan stressiä. On hyvä kiinnittää huomiota äänen sävyyn ja valta käskyiltä kuulostavia sanoja. Jos opiskelet nyt suomea, ehdottaisin panostamaan kohteliaisiin ilmaisuihin.
suomalaiset potilaat eivät aina ilmaise epämukavuuttaan helposti, joten kiinnitä huomiota sanattomiin vihjeisiin. Kannusta potilaita ilmoittamaan kivusta ajoissa, varsinkin leikkauksen jälkeen, sillä kivun tehokas hallinta auttaa toipumisessa. Mainitsin aikaisemmin, että suomalaiset on maanläheisiä. Potilaina ne ei yleensä kehu rahoillaan, suhteillaan tai titteleillä. Olen kiitollinen, ettei sitä tarvitse sietää täällä Suomessa. Tai huwag ka makigulo, mag-sunbathing ka na lang dyan. Lopuksi suomalaisten potilaiden täsmällisyys ja kuuliaisuus tekevät heidän hoitamisesta palkitsevaa. Suomalaiset ovat sinnikkäitä ja yleensä ne käsittelevät epämukavuutta kohteliaasti ja heidän yksityisyyden kunnioitus antaa työrauhan. Jos harkitset uraa sairaanhoitajana Suomessa, voin kertoa kokemuksesta, että suomalaisten potilaiden antama luottamus ja kiitollisuus tekevät työstä antoisaa. Tartu tilaisuuteen ja huomaat, että suomalaisten kanssa työskentely ei ole vain ammatti, vaan etuoikeus. Kiitos paljon katsomisesta. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Odotan innolla teidän kommenttejanne ja toivotan kaikille ihanaa syksyn alkua. Hei hei!